You're welcome back to my YouTube channel. If it's the first time here, hi. So guys, in today's video, I'm back to Kumeli Comedy. Yes guys, in today's video it's titled Kumeli Bemari Lanier. Oh my goodness guys, I'm so excited to actually see what this video have to give. And Finnish comedy are so amazing. And thank you to my sudden subscribers, thank you to my returning viewers. And if it's your first time here, please click the subscribe button to join the family, comment, share and like this video, right? So guys, without any further ado, let's dive right into the video of today. Let's watch. Kenen piilolasit? Joo, kyllä. Mikäs se nimi on? Virtanen Arto. Virtanen Arto. No ne ovat tässä näin. Olkaa hyvä. Ja tuossa vielä nesteitä mukaan. Ne on maksettu. Selvä, joo, niin on. Tää on tässä. Se on siinä. Joo, kiitos. Onnea matkaa. Näkemiin. Näkemiin. Päivää. Päivää. Niitä piilolaseja. Teidän nimi oli Atro Virtanen. Virtanen Atro, niinpä olikin. No, teillä onkin nyt korkea aika hankkia piilolasit, kun teillä on noin paksut nuo linssit. Plus 52 tässä ja oikea plus 96. Niinpä. Tuossa vielä nesteitä mukaan. Muistakaa käyttää riittävästi nestettä. Joo, kiitos. Kiitos, kiitos. I'm looking at you right now. Oh my goodness, so funny. Terve. Hieno, että pystyt lainaan tätä, katon. Älä viivy kauan. Ei mulla mene kauan. Mä menen illalla hääparia kustaa, mun serkku menee naimisiin. Ai jaa, joo, no mä yritän olla likastamatta sitten. Ai edes sillä hissuksia ja varovaisia. Joo. Tuossa on aivan. Onko mulla kasko tässä? Ei tämmöseen saa kaskoa, tässä on hirviä palo vaan. Joo, joo, joo. Ei niin muuten, et ajat sit niinku sillä Jaskan autolla ajat. Ei, kato, mä käyn tuossa vaan rautakauko. Joo. Mä tässä katselen, kun saa lähde kuitenkin. No joo, ei se. Se on muuten vähän huono se virtaluku. Ei, nyt kun on sellainen tyyppi vika, niin kyllä mä näitten kanssa pärjään. Mene sä vaan no, sisälle. Muista sitten, että se on takavetä. Joo, ei tässä mitään. Hei! Tai no, ei mitään, kyllä sä tiedät. Varo. Niin magic. Why is he putting what he does in the wall? Oh my god, man, it's so funny. He can't see. Oh. He threw his glass away. Now it's broken. Oh my goodness, and now he cannot see. Problem. Oh. Oh my god! Who does that? Who gets himself blind? If not Kumeli guy. Oh my god. He's going to destroy this car, guys. Yo! See clear enough. He had to remove the glass. That's absurd. Remove it. Oh, he's damaging this car. Yo, he's going to kill the agent of this car, guys. The owner will be mad. Moro. What is it, tämmöset? Panna su. En mä näitä enää tarvitse, kato mulla on uudet piilarit. He killed the car. What a mechanic. Sullahan on se hirviä palovakuutus. Oh my goodness. Who does that for my goodness sake?
Who does that? Why will someone give? Oh my god. He carried the bomb. He put it in his eyes. He threw the glass. Oh. I love it so much. Anyways, I really enjoyed this. Such a short Finnish comedy satire. I'm so amazing. I love it, guys. If it's your first time here, please click the subscribe button, like, comment, and share. And if any other video you'd like me to react on, comment in the comment section. I'll gladly do that. And yes, guys, I will see you guys in my next video. Bye, my